Okei, nyt saatiin minulle mieluisa vieras. Aina tykkään Ilkasta ja Ilkkaa voisi kutsua maailman mukavimmaksi podariksi. Terve, terve. Välillä vähän liiankin rento minun mielestä, mutta ihan hyvä. No joo. Ääni on vähän painoksissa, on ollut vähän tuossa kipiä, mutta eikä me tästä selvitä. Eli ottaa voimannostajakin tänne halunnut, niin nythän meillä on tässä puolikas voimannostaja. Mm. Pitäisikö se sanoa, että entinen? Kylläpä se alkaa voimannosta olleen haaveissa vain, että voisi laittaa niitä vanhoja albumeita tuossa sieltä, että missä mentiin. Käydäänpä vähän läpi sitä voimannostouraa, kun sehän kuitenkin alkaa voimannostaa tämä. Milloin sulla alkaa tämä punttireeni? Vuosiluku oli 90 jotakin. Niin vanhoja asioita, ettei muista ihan tarkkaan, mutta 6-17-vuotiaana aloitettiin silloin Variakan työväentalolla reenaamaan. Ja se oli sitä penkkiä ja hauvista, niin kuin se aina, siitähän se lähtee. Ja mutta siellä oli sitten muutamia tyyppejä, jotka kilpaili voimannostossa jo silloin. Ja ne sai sitten houkuteltua siihen mukaan. Ja jotkut TUL-mestaruuskisat oli varmaan ensimmäiset, ja siitä se on lähtenyt, että mä kerkisin kilpailla kuitenkin sen karkeasti 15 vuotta voimannostossa. Ja ennen kuin sitten tuli sen verran vaivoja ja vammoja, että joutui tekemään lajinvaihdoksen. Mm. Sun isästä pakko sanoa se, että paljonko se oli ikää nyt? Se on aivan 72. Aivan 72 ja viimeisin maailmanmestaruus tuli milloin? Tästä on muutama viikko aika. Muutama viikko sitten ja taas tuli maailmanmestaruus perheeseen, että hyvä, että on geenipojalla ollut tuohon voimannostoon. Ja voimannosto ei saa harrastaa edelleen. Harrastaa joo. Itse asiassa eilen pappaan jututin tuossa, niin se sanoi, että pitää varmaan vielä vuosi reenata, että kun sai reeniaikaa salikorttiin. ei se malta lopettaa, ja se on hyväkin, että se ei lopeta, että se pysyy mies kunnossa. On tosiaan tullaan siihen, että kuinka tärkeä lihaskunto on silloin, kun tulee ikää ihmiselle. Toimintakyky pysyy ihan täysin. Joo, ehkä voimannosto on alaa, mutta se loppui sitten. Sulla tuli aika pahojakin loukkaantumisia kautta vaivoja ja leikattukin on. No leikattu on jo muutakin kuin tukkaa. Että 2009 kävi viimeiset voimannostokisat. Se oli maasta vetokisa ennen, että silloin ei pystynyt enää penkkaamaan eikä kyykkäämään. Niin kävin pelkät vetokisat ja tosiaan polovet on leikattu molemmat ja olkapää tuli sitten, mutta silloin oltiin jo kehonrakennushommissa, kun se olkapää meni leikkauskuntoon, mutta sieltä se tosiaan se kävi mahdottomaksi enää käsitellä niitä painoja, mitä voimannostossa olisi pitänyt käsitellä, että sillä pärjää. Mutta nämä kuitenkin, sulla oli joku tavoite yhteistulos ja nämä sen kai saudi kuitenkin. Oli, silloin oli no se 1000 kilon maaginen raja, se oli tietenkin tavoitteena. Ja parhaaksi tulokseksi jäi se 1000, vähän reilu 1000, 1020 jotain. Joo. Miten meni, mitkä on tulokset kyykyssä, veossa ja penkissä? Parhaat kisatulokset on 385 jäi kyykkyyn, 306 penkkiin, se on melkein sama kuin kyykky. Ja 355 muistaakseni paras kisat. Penkki on kova tuossa. Joo, se on se penkki ja veto tuli samassa kisassa silloin. 306 penkkiä ja 360 muistaakseni vein silloin maasta. No. Se oli, mutta se jäikin mun viimeiseksi niin kuin kolmen lajin kisaksi sitten. Onko veto ollut se paras sulle vai mikä niistä kolmista? Kyllä veto on ollut paras sillain, että no polvet kun alkoi menemään, niin kyykkyä oli kaikista mukavin reenata. Ja se oli mahtavaa, kun oli kyykkypäivä, niin että sen parempaa asiaa siinä vaiheessa tiennytkään. Niin, silloin. Silloin sai tehdä lyhyppäänsä. Ykkösiä ja kakkosia sai tehdä, niin se oli silloin mukavaa. Mutta tosiaan polovet meni siinä kyykyssä sitten ja se alkoi sitten jäämään pois. Tai ei pystynyt niin hyvin sitä tekemään kuin se olisi pitänyt. Ja mutta veto oli aina semmoinen, että sitä. Ja sitten se alkoi kehittymäänkin vetoon sieltä, kun ne kovat kyykyt piti jättää pois. Niinpä, niin. Että palautuminen ja muutenkin. Niin, aivan, joo. Vähän söi toisiaan silloin. Sulla olisi vetoa, nämä vielä tavallaan sille leviällä voimalla. Joo, sumolla. Sumotyylillä, niin. Joo, se on kyllä huomattava vetää, ne on aika
hurja selkä Ilkalla, niin kuin monikin kehua seurannut onkin. Mut sitten tuli, katsotaan muuten kysymyksiä tuli Ilkalle, ettei tule samoja otettua heti, alakuussa. Kysymyksiä Mursuun. Työskenteletkö vielä George Varahin kanssa? Tätä minäkin olin tentannut. Puhutaan tästä vähän aikaa. Elikkä Ilkka on ainut Suomessa, joka tietääkseni ainakaan on ollut George Varahin. Elikkä ehkä tämän hetken, voiko sanoa paras. Musta on valmentaa vähän aikaa, kuka on paras. Että ehkä mäkin saisin Dexter Jacksonin saman kuntoon kuin Varahin. Ei tiedä, ei kokeillut koskaan. Mutta kovat on meritit sillä valmentajalla, että sillä olympiassa useampi ukko ihan finaalissa taitaa olla. Kai Green ja Dexter Jackson ja onko Brands Warrenikin vielä sillä tallissa. Että, tuli takaisin. Joo, tuli takaisin. Hurja äijä on sillä puolella, mutta Ilkka on tosiaan sen valmennuksessa oli vuosi. Meillä oli vuoden soppari, joo. Ja sen mä olin ja tällä hetkellä en oo. Joo, eli se on loppunut. Mutta siitä täytyy sanoa se, että tosiaan kun siellä on Kaetsua ja näitä kavereita ja sitten Mursu Ilkka Oulusta, niin ehkä me nyt ei ihan samalla viivalla oltu siellä, mutta kuitenkin, että kaikkeen, siis se vuosi mitä me tehtiin töitä, niin kaikkeen tuli vastaus niin kuin heti, kaikki hommat sujuu, ei ole mitään niin kuin valittamista. Aivan. Mutta kyllä mä oon tyytyväinen siihen ja se niin kuin, tai siinä tunsi vaikka New York ja Oulu, nekin on vähän kaukana toisistaan, niin meillä pelasi kuitenkin se yhteistyö ja mitään ei jäänyt. Totta kai sitten tiettyjä juttuja piti mennä aika varovasti, kun se ei ollut näkemässä aina paikan päällä, että miten se kunto menee ja omat kännykkäkamerakuvat, niin ne nyt on. Ne aina vähän on mitä on, mutta kuitenkin. Mutta silleen, että se pelasi, mitä itsekin sivusta seurasi, se pelasi yllättävän hyvin. Se ei sille hintaa vielä puhutaan, niin oliko se 5 000 vuosi? 5 000 vuosi. 5 000 Joo. Joo. Eli ei se niin kuin paha hinta ole vertaa muitten. Esimerkiksi Milosilla on muistaakseni puolet enemmän, jos se ihan väärin muista. Että ei se maailman parhaalta valmentajalta, mutta se mitä Ilkan kanssa pohdittiinkin monesti siinä, että ei varmaan tullut kaikki sieltä tieto heti. Nehän on vähän semmoisia äijä, että ne antaa ekan vuonna vähän sitä takan vuonna, kun mehän lyhyään niin kaikki peliin. Joo. Ollaan sen verran huonoja bisnesmiehiä, että me kaikki tieto samalla kertaa. Että Joo, kyllä se sitä köyttä antoi niin pikkuhiljaa näin. Että mutta ei siinä mitään. Kyllä mä, ja niin kuin, mitä tämä oma homma nyt on ja mitä se tulevaisuudessa tulee olemaan, niin omaan kroppaan ja omaan tekemiseen mä uskon, että mulla on siihen nyt Markolta. Me ollaan tehty pari vuotta. Joo. Uusitalo, Ari, Faraa, niin vaikea mun on enää siihen keksiä, että mitä mä niin tarvitsin ekstra. Kyllä pohja on varmasti. Niistä kun immee kaikista sen kyllä oman juttu. Mikä toimii itselle. Se on nimenomaan tärkeää, että niin kuin löytää se oma jutun kuitenkin loppupelissä. On se reenissä ja ruuassa ja kaikissa tietämisessä, että se täytyy olla niin kuin hanskassa. On, se oma kropan kuunteleminen. On, että niin kuin sille, että se Varahin systeemit oli tosi simppeleitä. Oli joo. Ei sieltä mitään niinkö semmoista. Mitään uutta ei tavallaan ollut kuitenkaan, mutta ei oikeastaan. Pataattia en ollut ennen syönyt. Niin, pataatti tuli uutena. Mutta ei se, ja en mä usko, että on olemassakaan mitään semmoista, että napsautetaan sormia ja ukko on kunnossa. Että kyllä se perusta on kuitenkin se tärkeä. Kyllä. Sinne ne viilaukset, niin se ratkaisee. Mutta se tuo semmoisen varmuuden, kun tuommoinen äijä tekee sen kerran ja näkee, että ei sieltä nyt mitään mullistavia tule maailmaltakaan. Niin se tuo varmuus siihen tekemiseen sitten. Niin se tekee. Niin. Joo. Niin ei ole enää Farahin valmennuksessa, että nyt tekee itse hommia. Ihan omasta päästä. Omasta päästä. Se, nykyään on vähän vittumaisempi valmentaja, mutta niin pärjää tässä kanssa. Että siellä tosiaan, mitä mä vielä sitä Farahista kysyisin. Viimeistelyt oli kaikki tosi simppeleitä. Ihan niin kuin, moni ei varmaan ymmärtäisikään kuin simppeleitä. Oli tiettyjä juttuja, kun alkoi kisat lähenee ja niin kuin oli tottunut tiettyihin asioihin, miten asiat tehdään. Mm. Ja sitten kun mä alkoin kysellä, että no, tässä on niin kuin kaksi viikkoa kisoihin, että mitä me tehdään, niin sanoin, että take it easy, brother. Homma on hanskassa. Että se mentiin sillain
sillä tuota maltilla ja siihen kun luotti, niin lopputulos oli mun mielestä hyvä. Oli joo. Ja se, tosiaan, mä kävin kilkkaan katsoa muutaman kerran silloin lopussa, niin siellä oli ihan pieniä muutoksia, josta riisistä otettiin vähän, jos paino ei laskenut. Ja sitten jos olisikin liikaa, niin otettiin riisit takaa. Joo, niin. Se, se oli ihan, tämä... ihan parinkymmenen ramman viilausta tai jotain. Se, niin, niillä se mentiin. Ja tuota, niin kuin siinäkin tuli se, että vaikka meillä tosiaan välimatkaa oli ja kielimuurikin jonkunlainen, niin tuota, se, siinä tunsi itse sen, että on niin kuin hyvissä käsissä. Niin, kyllä. Sillä lailla, että sen pystyi luottamaan. On jo viimeistelty, että olisi voinut olla erilaista, jos varalla olisi ollut paikalla ehkä. Joo, niin oli. Siitä oli puhetta, että tiettyjä juttuja ei uskallettu tehdä, vaan mentiin varman päälle, että päästään nyt sinne tuota, kuitenkin hyvässä kunnossa. Oho. Ja Ilkka oli tosi ajoissa kunnossa. Olinko mä käynyt katsoa 6 viikkoa ennen eka kerran, niin se oli jo silloin aika lailla valmis. Että ei siinä niin hirveästi tarvinnut tehdäkään. Ei siinä tarvinnut, että... tuota, joo, se, siinä tietyssä vaiheessa nyt kähti se kunto eteenpäin ja sitten se loppu oli semmoista tasoittelua aika lailla. Ja sanoit, että unikin oli parempaa nyt tuolla tietillä, kun oli pitkiä aikaa. Mä nukkuin oikeasti, tuota, no silloin kun oli eka dietti, joo. Niin tuota, en mä pystynyt viimeiseen 9 viikkoon töihinkään. Kun... mä rähkäsin liikaa. Niin ja se muutenkin, totta kai se oli silloin eka kerta. Totta kai, niin joo. Ja kaikki oli uutta ja ihmeellistä. Ja... mahtavaakin vielä siinä vaiheessa, mutta tuota, niin silloin ja muillakin dieteillä sen jälkeen niin on ollut, se uni on alkanut pätkimään jossakin vaiheessa. Joo. Mutta kyllä mä nyt, jos se aivan väärin muistan, niin nukkuin vielä ihan viimeisiin öihin asti ihan täysillä. Se on tärkeää kuitenkin se uni, että jaksaa ja roppa toimii kunnolla. On, on. Ja aamulaista oli aina paljon virkeämpiä. Totta kai. Totta kai niin kuivempi kunto. Kyllä, niin, joo. Joo, eli Farah on pois kuvioista. Että sieltä tuli vaan varmuutta tekemiseen. Joo, näin tosiaan. Tässä kun haluaa kokkilla, niin muuta kuin Facebookista löytyy. Farahin tiedot, mä ainakin käynyt katsoa, että sieltä löytyy. Ja. Joo. Mutta se tosiaan, että itsellä tuli vähän semmoinen kuva, että ei ehkä kuitenkaan välttämättä tänne Suomeen tehdä samanlaista ohjelmaa kuin Kai Greenille. Näin. Joo, ei varmasti on. Ja sitten se erosi aika lailla Milosin systeemeistä aika paljonkin. Mm-hmm. Milloin nuo hommat tiedän silleen aika tarkkaan, miten se tekee niin viimeisten sun muuten. Niissä oli aika paljon eroja monessakin asiassa, mutta tota, kaikki tällä tavalla. Näin se on. Milloin Mursu nähdään seuraavaksi lavalla? Kehorakennuslavalla. Varmaankin kehorakennuslavalla. Jaa, tuota, sepä on vähän auki. Niin. Se on auki. Että se tuota... on, mutta en sano. Elä puhu vielä mitään. Tuota, katsotaan nyt, ei tässä, siis tarkoitus oli keväällä kisata, tai nyt tuossa kesällä. Mm. Tuossa meni vähän nuotit sekaisin sitten jossakin vaiheessa, niin katsotaan nyt, kaikki on niin kuin auki vielä. Että nyt ei ole paino siinä, en ole niissä lukemissa, mitä se oli tavoitteena ja oli tarkoitus, että tästä lähdettäisiin tietille. Että nyt ollaan semmoisessa tuota... hyvässä rantakunnossa, mutta siitä nyt ei näillä pakkasilla ole paljon apua. Niin, aivan. Ja tuota, katsotaan. Ei, tästä on helppo lähteä kumpaan suuntaan tahansa. No, mutta todennäköisesti se ei ole Suomessa se kisa, onko näin? Vai? Joo, ei ole Suomessa. No. Että tarkoitus oli käydä vähän jossain kovalla. Palataanpa takaisin voimannostoon. Eli tota, titteleitä, mitä sulla on siinä voimannostossa? No Suomen mestaruuksia on... useita. Joo. Missä sarjassa? Alle 90 ja alle 100, siellä mä oon ollut. Ja tietenkin siis mä aloitin 6-7. Että... 6-7 kilpailin silloin, mutta siitä on hetki aikaa. Se on vähän kuin minä aloitin painissa 28 kiloisissa. Joo. Aika. Että on kehitystä on tapahtunut. On niin, onneksi. Niin tuota, joo, Suomen mestaruuksia, nuorten Pohjoismaiden mestaruus, MM-kisoista on hopea, EM-pronssi. Ne tuli siinä 2000-luvun alkupuolella silloin. Silloin oli niinku se... Jäikö MM-kulta kauas? Paras. Ei se hirveän kauas jäänyt. Se meni Tampereelle. Edes mennyt Tatu Avola voitti sen silloin. Ja tuo... Ei, joo, niin oli. Me oltiin Kanadassa kisossa. Tuota... muutamien 10 kilon päähän. Mä en ihan tarkkaan muista. Joo. No, tuo... Arnold Classicissakin kisaamassa, voimannosta. Oh, joo, silloin oltiin tuota, se oli kans siellä 2000-luvun puolessa välissä. Silloin oli
ne vaihtunut liittohommat oli VPO:t ja AT ja vaikka mitä. Silloin oli semmoinen NS Rahaliiga liitto kuin VPO ja ne oli sen liiton tämmöiset semifinaalit. Siellä Arno Klassikin yhteydessä ja siellä kävin nostamassa ja silloin oli varmaan parhaassa kyykkykunnossa, mä muistan. Ja siis tosi mahtava tapahtuma oli muutenkin. Se oli iso tapahtuma. Se oli tosi iso tapahtuma, että siellä päästiin sitten käymään kisojen jälkeen siellä messullakin. Niin no, se on melkoinen friikkishow ja muutenkin aika hullu. Siellä oli vaikka minkä näköistä. Naiset tulee juttelemaan, että moro! Niin, sä jättää sen mikään tämä. Mulla on vieläkin itse asiassa, en tiedä, onko Reini Kassissakin, niin tämä hulkki, mikä se oli se? Luferigno. Ferigno, niin. Oh. Niin se nakkeli semmosia Reini-paitoja sieltä yleisöjoukkoon, niin se tuli mun kainaloon suoraan, se on vieläkin mulla käytössä. Eli titteleitä on kovia puhelissa oli, sori. Kovia titteleitä on. Sitten kehonrakennuspuolelta, niin mielenkiintoinen kaveri. Onko sulla 5 kisaa nyt? Suurin piirtein. Novisit oli seuraavuuden SM, ja sitten raskaan voitto ja sitten tuo Ruotin kisa. Ruotin kisa ja sitten vielä kevään kisa. On 6. 6 kisaa ja aina on 3 joukossa olla. No joo. Ei ole huonosti lähtenyt sekkää uraa. Suomen mestaruuskin on siinä jo raskassa sarjassa. Overall-titteli meni Nyyssellä Mikalle. Onnittelut Mikalle vielä siitä, mutta Ilkka oli varmasti siinä heti kakkosena. Saattaa mennä oikeaan osoitteeseen. Joo, Mika oli silloin kovaa, se oli hyvä. Kyllä ansaittu voitto. Mutta ei koskaan kolmanneksia huonommalla puolella, että se on kyllä... Se on mennyt sillä lailla tyytyväinen totta kai. Joo. Ja niin kuin muistat, silloin 2010 tavoite oli käydä novisien kisat voittaa se ja lopettaa siihen. Niin. En ikinä en. Niin, se oli, että ikinä niin. En tähän homma. Nyt on vissiin 3-4 vuotta mennyt eteenpäin niin. Ja joka vuosi on tullut kisattua. Mutta totta kai se silloin, kun novisit voitti ja sen huomasi, että sen kehityksen huomasi taas, kun oli vaihtanut lajia. Mulla on se vaiva jäänyt voimannostusta, että mä tykkään kisata. Kyllä. Se kisan vietti on niin kova, että vaikea on reenata, jos on jotakin selvää päämäärää ja kisaa siellä. Kyllä, niin. Se reeniputken päässä, että pääsee mittaamaan sen tuloksen sitten. Niin mutta totta kai se alkaa pikkuhiljaa valakeneen, että kehonrakennuksessa ei voi kilpailla yhtä lailla kuin vanhoista. Niin, että se pitää, niin se on niin pitkä prosessi se dietti tietenkin sitten koko kunnossa. Ja jos sattuu kisoja lähelle, niin voi käydä useammankin. Mutta sillä voi käydä, joo, niin kuin kevään aikana voi käydä parit, kolme tai syksyn aikana, mutta huomannostossa niitä kerrettiin kalenterin ympäri. Niin, aivan. Siinä pääsi vielä kehittymäänkin välissä. Niin. Otetaanpa lisää kysymyksiä. Mä käyttää tätä kännykkiä. Paljon paino tällä hetkellä. Jos mä ihan rehellinen on, niin en ole käynyt varmaan pari viikkoa vaakalla. Noin. Mutta on se yli 100. Yli 100. Joo. Sä vaan veikkaat, että se on saa ja saan kympin välissä. Kyllä se sinne sattuu. Semmoinen toleranssi tässä. Joo. Millaisella treenialla treenaat tällä hetkellä? 5 treeniä viikkoon. Ihan se perusjuttu. Hetkinen, miten se nyt lähtee? Maanantaina tehdään jalat. Etureisi painotteisesti teen myös takareisiä siellä, kun niihin on nyt koettanut panostaa takareisiin pikkusen enempi. Tiistaina tehdään rintahauvis, keskiviikko lepoo, torstaille jää selkä. Sitten tulee perjantaina olkapäät. Ja lauantai, sunnuntai, kumpi päivä nyt sattuu, niin silloin tehdään kädet. Eli tehdään... Lisäksi minkä silloin rintapäivänä tulee tehtyä vähän olkapäät ja vipunostot. Samoin olkapäivänä tulee tehtyä vähän rintaa. Joo. Mennään tästä sitten tosiaan salille ja tänään on sunnuntai. Pakkasta niin mahdottomasti ja kädet on tänään ohjelmassa. Sattuu käsipäivä tällään kuvauspäivälle. Kuvauspäivälle, joo. Mainitsen joitain sarjapainoennätyksiä. No niitä vähän käytiinkin, mutta onkohan tämä nyt sitten punttipuolella, siis kehopuolella vai voimapuolella? Voimapuolta käytiin. Käydäänpä vähän kehonrakennusreeniä, että mitä siinä ennätyksiä?
Saattaa tulla se kutosia, jos ajatellaan. Mä en ole itse asiassa, totta kai mä siis katon aina ne painot ja teen, mutta en ole koskaan, en ole pannut niitä mihinkään ylös. Enkä ajatellut sitä, että nyt mä tein satasella tuon, niin ensi viikolla mä tein sen saalla kympillä. Että maastavedot mä oon jättänyt pois, siellä ei ole ennätyksiä enää olemassa, kyykyt on tosi keveitä. Että tuota, jos mä sanon, että Haavista 20 painoilla 20, niin se on varmaan. En mä oikeasti, silloin kun voimanosto loppui ja siinä on kehonrakennuksen, niin mä lopetin myös sen painojen seuraamisen ja niiden ennätyksien kattomisen aika äkkiä. Aivan. Joo, ei sillä ole silleen tässä niin väliä, kun saa tuntuma. Niin. Mitkä ovat mielestäsi heikkoutesi ja vahvuutesi? Tämä tarkoittaa varmaan fysiikkaa. Niin, ei henkistä. Pääkoppaa ei kannata edes miettiä. Se on kunnossa. Pääkoppa on kunnossa kesättänä. Tuota, heikkoudet on varmaan kapea hartialinja. Ja no, takareisi on nyt koettanut panostaa, että jos sinne saataisiin vähän pussia enempi. Ja tuota, ei varmaan kädetkään voi koskaan olla liian isot, mutta tuonne olkapää rintaseutuun pitäisi saada sen, niin kuin eniten sitä kehitystä. Joo. Vahvuus. Tasapaksu kaveri sillä, että ei niinkään. Ehkä selkä voi olla kaikista paras, en mä tiedä. No, selkä on hyvä ja muutenkin lihas paksuus on illalla tosi raju. Ja sitten semmoinen kivisyys, mikä oli täällä Norja Yatesillä, että se on vähän saman tyylinen tuo lihas. Että ei varmaan niin ylimääräistä, ns. Ylimääräistä, niin kuin itse olisi pullukkaalla nauffilla, niin ei tule semmoista pehmeyttä ilkkaa varmasti koskaan. No ei sitä varmaan, ja tuota, se lihaksen, onko se lihaksen malli vai se pyörä? On, se pyörä, on, se on varmasti, niin kuin, mikä on tullut jo äitin maitossa. No, se on aika harvinaista valkoiselle miehelle, että on semmoinen pyöräys lihaksissa. Ja tuota, muutenkin se kunto, mä muistan voimannosta aikana, kun Ilkka oli vielä voimannosta, se on kunnon paikassa, että oppilassa näki sitä aina tuossa pukkarissa, niin aina kysyikin monesti, kun muistaakseni, että milloin keho kisoi, että se kunto oli ei ollut semmoinen voimannostaja tyyppinen roppa ollenkaan, että niin kuin vattapalikat ja kaikki erottu ihan täysin. Ja sitten tuo keskiroppa, mikä on aika harvinaista voimannostaa, että Ilkalla on tosi kapia tuo vyötärö. Mutta muistaakseni nämä sanoit siitä, kun mä vähän sitäkin itse mietin, että mistä se johtuu, niin nämä, että on varsin niin voimannostaja, että hän reenaa keskiroppaa erilaisilla liikkeillä ja raskalla painoilla. Ja nämä tein sitä itse. Aika vähän sen, että tuota, no tietenkin hyvää huomenta väännettiin raskaasti. Mutta niin kuin vattalle. Niin, voimapyörää tehtiin vattalle. Ja muuten se jäi aika vähälle, että se tuli niin kuin siinä lajin kyykätessä ja vetäessä tuli se vahvuus. Et hakenut sinne erikseen mitään sellaista niin kuin ihan spesiaalihommaa? En oikeastaan. En. No se on varmaan ollut yksi syy, miksi se on se vyötärö pysynyt niin hyvänä. Tietenkin se geenit vaikuttaa, että jollakin on pelkkä kyykkääminenkin. Sanotaan, että leventää, mutta mä en tiedä, että jos on geeneissä, niin se leviää tavalla tai toisella joka tapauksessa. Niin, varmasti joo. Mä tiedän, saako sitä vattaa kasvamaan kyykkäämällä. Mä en usko siihen. En minäkin. Niin. Kuinka Ilkan treenimetodit muuttuivat siirtyessä kehonrakennukseen, entä ravintopuoli? Mä oon syyllinen tuohon vähän, että mä voisin antaa Ilka itse vastata. Mä tehtiin, silloin kun Ilka aikakisoihin meni noviseihin, niin silloin tehtiin yhteistyötä se vuosi, ja sitten seuraava vuosikin tehtiin. Seuraava vuosi oli vähän vaikea, sillä meni olkapää penkissä. Meni. Niin meni, joo. Ei voinut tehdä pelkästään backdeckiä sun muita tuonne rinnalle, olkapäälle jotakin vipareita vähän, että se oli vähän hankala vuosi. Mutta silläkin tuli SM bronssia kuitenkin, se oli hyvä. Niin, siinä mielessä ihan ok vuosi, mutta enempi totta kai otettiin. Mutta tuosta, että miten ne muuttui systeemi? Kyllähän se muuttui aika lailla täysin, varsinkin ruokapuoli. Tai siis siinä oli ehkä se suurin opettelu, koska mä olin ehkä tyypilliseen voimannostajan tapaan, niin mä söin kotiruokaa. Totta kai mä söin niin kuin puhasta ruokaa sillä lailla, mutta jos oli lasagnea kaapissa, niin sitä syötiin sitten ja näin. Sitä mitä oli kotona. Niin, sitä mitä oli kotona ja proteiinisaa, niin se oli ainut mistä mä huolehdin, että sitä tulee. Söin rahkaa ja lisäravinteista otin proteiinit, että siitä mä pidin huolen. Mutta muuten se oli ihan sitä mitä kaapissa oli, että siihen ei kiinnitetty huomiota ja mulla niin kuin ei senkään takia, että mä menin aina oikeastaan siihen sarjaan, mitä vaaka näytti. Et vietellyt paljon? Ei. No silloin justiin pikkupoikana, niin kun 6-7 ja 7-5 nosti, niin silloin piti puotella, mutta sekin puotettiin sitten edellisiltana saunassa, että siinä ei ollut niinkään mitään järkeä. Niin. Systeemit meni aika lailla uusiksi.
meni jo, että treenihän monipuolistui niin potenssiin 10. Ja mutta samalla siitä tuli myös hirveän paljon mielekkäämpää siitä treenaamisesta, että ei ollut enää sitä stressiä siitä, että tänään pitää ottaa sillä ja sillä kilomäärällä niin ja niin monta toistua. Se jäi siitä pois, niin se muuttui myös niinkin mielekkäämmäksi siitä kenellä. On se varmaan henkisesti raskasta se voimanosto, mitä nyt itse kuvittelisi, vaikka sitä koskaan. Samalla idealla itsekin on, mä oon pitänyt tätä reeniä, että aina lisätään vähän painoa, niin sitten joutuu aina ottaa niin isompaa tai tekemään niin maksiminostoja, niin se on henkisesti raskasta tuolla. On, siis sitten kun aletaan olla siellä maksimipainoissa ja aina vähän pieni pelko perseissä, että niin, miten se nyt käy. Miten sä, ja sitten varsinkin lopussa, kun alkoi olla niitä vaimoja meillä siis. Vaimoja. Niin niin, mitä mä olin sanomassa, henkisestä pelkoa. Niin, että sitä aina sitten miettii, että kestääkö mulla paikat. Kyllä, niin. Otat tangon koukuista irti, niin mihin se sattuu ensimmäisenä. Ja siinä vaiheessa, kun se menee siihen, niin sitten niinku, sit niinku se alkaa jo haittaa sitä itse reiniä, kun joutuu pelkkää sitä, että hajuako paikat, niin sitten on vähän takaraivossa kolokuttaa koko ajan. Kyllä siinä vaiheessa niinku, on jo aika huonolla mallilla. Niin on. Sitten on vähän samanlainen kysymys, eli mikä on ollut isoin asia ja tekeminen muuttaa tai muuttua voimallisesta kehorakennuksen pari reeniruoka. No ne muuttuu aika totaalisesti niin, totta kai. Kyllä ne on kaksi ihan täysin eri lajia, voimallisesta ja kehorakennus. Että kumpaakin, tai se pystyy niitä niin kuin kehittymään yhtä aikaa molemmissa. Se pitää valita se tie sitten jompaan kumpaan suuntaan. Jos ei ole sitten joku luonnon friikki. No joo, onhan näitä. Että on voimaa niin, ja pystyy tekemään kaikenlaista, mutta aika harvassa. Just siellä Kolumbuksessa, kun oltiin Arnoldissa, niin yhtä aikaa, se oli muistaakseni 82 tai 90, kilpaili Ronnie Colemanin pikkuveli. Ai joo. Mutta siellä oli Ronnien lihakset. Niin. Mielettömän. Mä en muista niitä tuloksia, mutta niin kaikki katsoi sitä itsekin, että mikä tämä kaveri on. Se oli ihan keharakenteen näköinen. Joo. Mutta voimallista ja voimat sitten samaan pakettiin. Itsellä on kanssa ollut tuo voimataso ihan hyvä, kunnes nykyään ei ole enää edes niin kuin lapsen tasolla saatana. Ja mihin ne lähti? Johonkin ne vaan lähti. Huts. Mut sille, että voimaa on ollut, vaikka ei sitä koskaan reenannutkaan. Että sitä niin. Tietysti se on kaikki, ei sähän ne on kaikki. No. Sitten tuo reeni ja ruoka, niin tosiaan muuttuu totta kai. Onko tuossa kuinka paljon apuliikkeitä teitä voimannostossa? Tulee siinä jotakin kuitenkin vielä. No joo, sillä että penkille tehtiin ojentajia. Vähän yläiselle käveltiin taljoja. Jaloille ei hirveästi tehty mitään. Takareisille jotakin tehtiin. Niin kuin suoria jalovetoja ja tämmöisiä apuliikkeitä sinne. Ja yleensä niitä just keskiroppaa vahventavia liikkeitä, mutta niin kuin hauikset, pohkeet, kaikki tämmöiset jäi niin pois oikeastaan kokonaan silloin, tai niitä ei tehty. Onko nämä millä siinä voimannossa niitä omia tyylihommia, että oliko sulla tätä Westside-parpeilijaa, sitähän paljon yhdessä vaiheessa kehuttiin, että onko sitä tullut kokeiltua? Sillä tyylillä mä sain ehkä ne parhaimmat tulokset silloin aikaiseksi. Selkä Osakke teki silloin niitä ohjelmia ja sen kanssa yhteistyössä oli muutenkin, niin se on sitä Westside-tyyliä ja se varmasti tänä päivänäkin vielä toimii ja kehittyy koko ajan. Sehän siinä onkin, että Sakke on täällä Suomessa, Louis Simmons Jenkeissä, niin ne kyllä vie sitä hommaa eteenpäin koko ajan ja kehittää ja tutkii, että ne on vihkiytynyt sille asialle ihan täysin. Sakelle terveisiä, hyvä tyyppi, että sun haluaa voimallista oppia, niin Sakke on varmaan yksi parasta vaihtoehdosta Suomessa. Suomessa on yksi mies siihen hommaan ja se on asuu Saarijärvellä, selkä on Sakke. Saarijärven Sakke. Niin. Sitten tämä jatkuu tämä kysymys. Ruokaanhan on varmaan tullut mukaan dieettaaminen. Kertois omin sanoin vähän siitä. Tee valtaa Kemistä. Kemiin. Oli tämä valtaa Kemiin. Terveisiä Kemiin. Voisitko toistaa sen kysymyksen? Mitä ne kysymyksiä? Eli kertois dieettaamisesta vähän omin sanoin, että miten se niinku... Yleensäkin siitä. Dieettaamisesta. Sun niinku... No ei se ole, kun otetaan kupista aina vähän riisiä pois, niin sen mukaan sitä mennään. No mikä itselle on huomannut sen, ainahan meillä on ollut ja mulla on ollut se tarkoitus tai idea, kun lähdetään offille, että paino ylös ja näin. Mutta kun mulla se nyt ei vaan, siis totta kai se nousee, jos syö
älyttömiä määriä. Mutta varmaan koitan tässä nyt änkyttää ja sanoa sitä, että se offikunto pitäisi mun mielestä pitää suht siistinä. Että siitä on helppo sitten lähteä dietille puottamaan. Ei tarvitse tehdä niin radikaaleja ratkaisuja, ottaa heti aerobisia mukaan ja panna ruokaa puoleksi. Totta kai pitää olla plussalla ja ylimääräistä siinä ropassa silloin offilla, että sä jaksat treenata ja siellä on tarveaineita siihen kehitykseen. Niin, se on vaan fakta, että pitää olla, niin kuin, pitää olla enemmän kaloreita kuin kuluttaa offilla, niin. Muuten se patti ei vaan kasva. Tai se kai kasva niin nopea kuin haluaa. Ei se kasva sillä halutulla tasolla, ei. Mutta sitten se taas, että jos sulla on, jos 100-kiloinen mies on ja sulla on niin 10 kiloa rasvaa ylimääräistä siinä päällä, niin tarviiko se siihen päälle enää sitä toista 10 kiloa sitä höttöä, että se saako se sieltä enää suhteessa niin paljon hyötyä, koska kyllä, se on kaikki poltettava kuitenkin pois. On, se totta. On puhuttu, että 10 rasvoissa keho toimisi aika optimaalisesti, jos se olisi siellä 10 niin. Tietämillä, mutta itsellä se on kyllä ujelu aina tuolla, niin olisiko ne 12 pintaa, mulla taitaa olla tuo normi offirasva 12, jotakin vähän päälle 12. Niin. Et se on, mä en ole ikinä itse omista syömistä sen verran, että en ole silleen passaa, että mä parhaimmillaan taisin 6 tonnia syö. Sille, että 6 kertaa päivässä ja 1000 kaloria ateria ja puolet litkuna ja puolet kiintiänä. Joo. Silleen mä itse vein. Ja mulla oli eliminoitu kaikki muu sitä ympäriltä, että mä en kuluttanut mihinkään. Mä kävin salilla ja palasin sänkyyn. Et se oli mun tyyli tehdä sitä hommaa, mutta sillä sai tuloksia hyvin ja mä pysyin siinä. Ja vielä Ilka, tuosta farahista vielä sen verran, että aerobista sulla oli tosi vähän. Se lähti jostain. Mä tein 20 minuuttia aamuisin joka päivä ja se ei oikeastaan siitä noussut mihinkään. Mm. Se piettiin siinä. Ja sitä ei tarvinnut nostaa sinne. Joo. Oliko se lähinnä koiran kusetuslenkki vai oliko se ihan aerobinen? Kyllä se sitä oli, että mähän siis joka tapauksessa oli aina käyttänyt koiran aamulla. Se on se 1,5 tunnin lenkki suurin piirtein. Ja sitten kun luki paperista, aletaan aerobiset ja syke pitää nousta sinne 120 plus lukemiin. Lähdettiin koiran kanssa lenkillä, mä lähdin juoksemaan, niin no eihän se ei ollut koskaan nähnyt edes, että mä juoksin. Otan juoksun askelta, niin se pelekäs ja hyppi päälle ja teki vaikka mitä, niin ei se sitten onnistunut. Että se oli talviaikaa silloin, kun olin sillä dietillä, niin me käveltiin sitten metässä umpihangissa se 20 minuuttia, että mä sain siellä sitä sykettä vähän nostettua, mutta enempää se ei vaatinut sitten. Miten olet tietänyt sekä kesällä että talvella? Joo. On ollut eroja niissä. Jotenkin tuntuu, että kesällä mielekkäämpäisi diettaa meidän tuolla pakkasella ja aerobista ainakin. No itse asiassa mä tykkäsin ehkä, miten se nyt ottaisi, jos pitää valita, että kumpi on mielekkäämpi, niin ehkä mä olisin talvella kuitenkin. Jotenkin se on, en mä tiedä mikä siinä on. Silloin on aina pimiä ja synkkiä. Muutenkin synkkiä, niin ihan sama, että mennään sinne sivussa sinne lähtee. Niin, synkistellään sitten tuolla lenkkipolulla vielä siihen päälle ja syvään kuivia eväitä. Ei jotenkin, en mä tiedä mistä se johtuu, mutta se passaisi mulle. Joo, eli tosiaan ainakin mitä itse sitä valamensin, niin ei valittanut kyllä mistään. Mutta en tiedä, pitäisi Tuijalta tietenkin kysyä, että saa moni kakku päältä kaunista, minkälaista se kotona on, mutta aika rauhallinen kaveri vähän. Tuntuu välillä, että onko tämä tietti tarpeeksi kovaa, kun ei niinku minkäänlaista. No ihan sama, tehdään näin, bla bla bla. Ei, ja se kun homma oli annettu sun käsi, niin se oli mentävä sen mun mieltävä kaikki, mitä tuli. Niin. Mutta, no joo, eihän se sillä kummene, että se alkaa synkistelemään sitä hommaa. Pilasta kehorakennustitteleistä, mitä niin ei mitään ajattu kevään läpi, eli kerropa niistä. No se noviisien Suomen mestaruus. Se oli muuten hieno kokemus, itsellekin Oulussa oli vielä kisat. Niin oli. Se oli kyllä. Ja sitten siitä täytyy vielä senkin verran sanoa, niin voimannoston aikaan oli paljon kisoja ja tuli voittoja. Ja yleensä oli aina hopealla Raaheen terveisiä tästä sävälisä Sompille. Mutta siis paljon tuli voittoja, menestymisiä ja näin, ja se oli tietenkin mahtavaa, mutta sitten tuommoinen kehonrakennuskisa, kun sä oot tehnyt siihen töitä 1,5 vuotta tai mitä tahansa. Sä valmistaudut siihen, sä oot rääkännyt itse siihen loppuun. Sitten sieltä kun tulee se voitto, niin se on niinku aivan mahtava se tunne, mikä se on. Että sitä ei voi, siinä niinku tulee isollakin miehellä. Kyllä ne tippa tulee siis. Ja se, että vieläkö se, tosiaan kun niitä on niin harvassa,
niitä hetkiä, kun sen pääsee tekemään. Ja sit se on järkyttävä se työ, mitä siihen tehdään. Että siihen kahteen minuuttiin, kolme minuuttia, mitä siellä lavalla keikistellään. Niin on. Että sitten kun sieltä lähdet pois, niin sit on niin tyhjä olo, että tässäkö se oli. Että se on kyllä, ehkä sekin jollakin lailla koukuttaa sitten tuohon lajiin. Se on jännä tosiaan kisojen jälkeinen olo. Sitä on niin kuin, sillä on joku hieno termikin. Ihan keksin jotkut hienot ihmisiksi. se tyhjyys, niin kuin, mikä tulee siitä, että se niin kuin, on niin, se on niin fokus siihen touhuun. Se on tietillä, että se on niin elämä tavallaan. Ja sitten kun se on enää yhtäkkiä sun pois, niin se on vähän niin, mitä nyt niin, sitten. Niin, sitten on tavallaan vapaa tekemään semmoisia asioita, mitkä sulla on ollut kiellettyä pitkän aikaa. Kyllä. Että se on hieno fiilis. Että kannattaa kitua se aika hyvin siinä, että saa hyvän tuloksen, koska näet kuitenkin sen ajan, teet näin sen huonosti vaan hyvin, tehkää se hyvin. Joo, ehdottomasti. Siihen ei kannata niin kuin lähteä se diettaamista vieläkin, niin siinä pitää olla kaikki palaset silloin kohdallaan, että nää lähet siihen, niin sun pitää olla varma siitä sun päämäärästä ja kaikesta, että sä pystyt tekemään suoritus siitä kaikesta. On, siinä silloin se lopputulos on sitä, mitä sitä voi niinku ottaa. Kyllä. Itseltä. Jos on parisuhdeongelmia tai jos on muuttaja, jos on työpaikalla ongelmia tai jos on mikä, niin kyllä se näkyy siinä lopputuloksessa. Silloin jos henkinen balanssi ei kohdalla, niin pääkopa pitää olla kunnossa. Et muuten, niin se on varmaan joka lajissa, että ei se, jos pääkoppa ei ole kunnossa, niin silloin se lopputulos ei ole hyvä tai ei ole aika optimaalinen. Ei, joo. Se on just niin. Tässä me vielä tentat tässä Ilkalta. Jäi kesken vissiin se edellinenkin kysymys. Mitä mä kysyin? En minä muista. Kelataanpa taaksepäin. Eikö se oli niistä titteleistä? Niin, Georgios tittelit, niin. Niin, no niin. Sitten tuli se novisi Suomen mestaruus. Se mikä vuosi muuten oli? Mä en muista. 2010. Joo. Sitten sinä vuonna tuli se pronssi yleisestä. Joo. 90. Sitten seuraavana vuonna taisi olla sama homma, että pronssia 90. Joo. Onneksi sitten Uusitalo Ari ei pannut Ilkkaan näin 90 seuraavana vuonna, koska silloin kun mekin tehtiin, niin se oli, Ilkka oli ehkä parhaimmillaan kuitenkin siinä 93-kilosena, 92-kilosena. Mutta veettiin tavallaan vähän turhan tiukille veettiin silloin, että veettiin se väkisin sinne 90. Onneksi Ari antoi pojan syö ja meni raskaaseen. Ja se meni hyvin, joo. Se valmistautuminen oli kans hyvä. Silloin asuin Tampereella sen dietin ajan ja silloin oli aikaa eri lailla panostaa kans siihen hommaan. Ja siinä ei ollut, mulla oli vähän sama tilanne kuin nytkin oli silloin ennen sitä raskaan Suomen mestaruutta, että mä arpoin vielä kesällä silloin, että lähenkö mä vai enkö mä lähen, mitä mä teen. Mutta mä olin dietillä kuitenkin koko ajan ja kunto meni eteenpäin. Ja ja silloin oli olkapäät vaivatkin mennyt, että pystyi ottaa raskaita perusliikkeitä. Joo, silloin oli ukko kunnossa sillä, että mä pystyin punnertamaan. Ja se oli hirveä ero, mikä huomasi, mikä tuli tähän niin kuin yläkerran paksuuteen ja rintalihaksen olkapäin, kun pystyi punnertamaan, ettei tarvinnut pelkillä hiluvitkuttilla mennä, että kyllä se on niin kuin iso ero oli siinä. On, kyllä se vaatii sen, kyllä navipareilla saat itse pumppia ja näin, mutta kyllä se vaatii sinne sen jonkun raskaan liikkeen punneruksen olalle ja rinnalle. Mutta joo, niin sitten tuli se Suomen mestaruus. Ja silloin taas ajattelin, että jes, nyt tämä oli tässä, että ei koskaan enää. Seuraavana keväänä oli sitten Ruotsissa kisassa. Ja mikä kisa Ruotsissa oli? Niin, siellä oli se BMR Grand Prix. Joo. Siellä oli kova vastus, varsinkin voittaja. Kuka sen mut voittikaan tuo? Rabbi Fakro oli kaverin nimi. Se oli kyllä tosi. Siinä oli niin paljon suonta siinä kaverissa pinnassa, että en tiedä miten se oli mahdollista. Joo. Ja toiseksi tuli se Arne Lundell, joka sitten voitti myöhemmin sinä keväänä, taikka voitti, oliko se toinen EM:ssä. Joo, mutta sitten täytyy sanoa, että se oli vähän semmoinen oma kylän poika taisi olla, että Ilkka oli kyllä niinku parempi kisassa. No joo. Minun mielestä, mitä se Arne oli, että kakkosia olisi ollut hyvä. Mutta voittaja oli kova näköinen, niin hartialinjasta kuin joka paikasta. Se oli kova joo, ja tulee varmasti olemaan tulevaisuudessakin kova kaveri, se oli sen näköinen tyyppi. Sitten oli se kevään kisa siihen Suomessa päälle ja nyt ollaan sitten tässä taas. Niin oli se kevään kisa, se tuli voitto. No se voitto. Joo. Ja tuo oli toinen tuo kova kaveri. Arttu oli toinen. Arttu kanssa kova. Iso, tosi iso kaveri, kun pääsee vaan tiukaksi, niin on kyllä, ei Suomessa varmaan ole monta semmoista kaveria. Ei, joo, se oli
Ja tuota, sitä Ruotsikisan voittajasta, jos en ihan väärin muista, niin siellä oli semmoinen juttu, että se pumpatessa se jotakin tiettyjä karkkeja, joita myös Ilkka varasi sieltä Ruotsissa matkaan tuonne kevään kisaan ja söi niitä ja voittaa. Menikö se näin? Meni. En voi tässä paljastaa sitä. Ei missään nimessä. Tuota, niitä me syötiin. Mä katsoin, kun se jätkä pumppaili siellä takahuoneessa ja siis mä olin myöhästyä sieltä koko kisasta. Hotellihuoneessa pötköttelin ja soi puhelin sitten. Se kisajärjestäjä soitti, onneksi ne sen verran piti huolta. Hyvä, joo. Että huonolla ruotsilla sinne keskusteltiin, että täällä alkaisi kisat, että missä sinä olet. Mä sitten olen täällä hotellilla. No sitten juostiin sinne kisapaikalle ja kerkesin hyvin mukaan, mutta tämä rapi oli sitten siellä tosiaan, niin se... Mä menin sinne, meillä oli aikaa kuitenkin sitten siinä, niin tunnin päästä se oli ihan erinäköinen kaveri ja siinä se veteli karkkia naamaa ja sillä oli ne omat rituaalit, että mä tietenkin vakoilin ne sitten. Rapit on tainnut pätkästä insua siihen alle ja sitten vetänyt vähän hiilaria koneeseen. Olisiko näin? Nyt se siitä. Puhutaan näistä joskus myöhemmin. Niin vielä sitä. Mä oon sitä mieltä, että Ilkka ei vielä lähelläkään potentiaalia, koska silloin kun sehän koutsas sua kaksi kisaa. Joo. Eli eka kisa jälkeen mä näin Ilkan salilla, niin se oli ihan jäätävän näköinen silloin niin kuin paineinen. Eli se ei koskaan lavalla ollut vielä semmoinen kuin se voisi olla minun mielestä. Ja siihen te teittekin vähän vesimuutoksia sitten. Pikkusen muutettiin sitä. Että olisi saanut paineen semmoiseksi kuntoon. Niin. Joo. Ja ehkä se menikin. Se on vähän vaikea verrata, kun katsoo kahden eri kisan kuvia. Kun siellä on kuitenkin eri valot ja kamerat niin. Ja kaikki, niin sitä on vähän vaikea vertailla sitten. Miltä tuntui se muutos? Oliko niinku parempaa pumppia, kun vettä tuli vähän lisää? Kyllä mä sanon, että oli. Oh. Ja sitten siellä Ruotsissa tosiaan meillä ne aikataulut vähän kusi siinä, että kisan piti olla aamulla. Mulla oli varattu ruuat siihen, että ne on aamulla ne kisat. No ne alkoikin joskus 5-6 aikaa. Niin, mutta sekin vaikuttaa totta kai, jos siellä ei ole koneessa energiaa niin paljon, että se Niin. Mutta se on just nuo pienet jutut siinä lopussa, niin siis nehän ei vaikuta siihen, kuin hyvä sä oot, mutta että niilläkin pystyy sitten on. Pilaamaan sen. On nimenomaan. Että siellä tosiaan vielä sitä viimeistelystä, niin siinä meni suola ja vettä meni ihan loppuun asti. En mä voi kertoa sitä tässä. Ei perkele. No ei sitten. Tämä mun piti vielä. Tuossa sun ammatista. No, joo. On mielenkiintoinen ammatti sun. No mielenkiintoinen joo. Nosturin kuski siellä vähän ylempänä on muut. Ainakin noin maantieteellisesti. Ja semmoista kunnon nosturi on kyllä kauan sitä hommaa tehnyt. Olenhan mä tehnyt 12-13 vuotta. Että se on ihan... Jos on vähän pitempi, kuitenkin. Ja samalla firmalla ollut koko ajan. Ja... Se mua huoletti tietillä ilkkäisellä nosturissa huoju vähän. Välillä sanoi, että pitää suohonkin olla, kun soitteli sinne. Niin kuitenkin siinä liikutellaan aika isoja semmoisia niin raskaita juttuja, että se siellä vähän alkaa oteen lipsua. Mutta sitten se saakin taisi sanoa työnantajalle, että nyt niin pitäisi saada vähän lommaa, että pystyy. Joo, se oli semmoinen. Ei, siis silloin ei oikeasti olisi pystynyt olemaan töissä eikä keskittyä siihen hommaan. Ja aika herkkää kuitenkin, se älä äijät on. Siinä pystyy niin saamaan isoa vahinkoakin äkkiä aikaiseksi. Ei kestä tulla niitä hupsis. Tipaatti pari tonnia äijän päälle. Silloin tosiaan piti valita se, että onko töissä vai jatketaanko diettiä. Ja kyllä. Nämä jatkettiin diettiä. Totta kai, ei sitä. Ei, tietenkin. Jos työ valitaan tai sitten kehorakennus, niin aina se menee kehorakennuksen puolelle. Niin, totta kai. Tässä tuli taas paljon asiaa. Tästä lähdetään salille. Joo. Mennään Oulun omalle templekymille, eikä kunnon kellarisali. Onko se Insiders oikea nimi? Insiders Gym. Eli sinne ei pääsekään ihan kukaan vaan, että siihen pitää olla jäsen. Joo. Se on semmoinen suljettu yksityinen sali. Mä oon tykännyt siellä reenata. Nyt kun on tässä ollut, niin totta kai joskus pitää välillä käydä salilla, missä näkee vähän muitakin ihmisiä, mutta sinne kun mä menen reenaamaan, niin siellä saa olla yksin yleensä. Tietyt kaverit siellä on yhtä aikaa, mutta nää saat siellä tehtyä sen jumpan ja keskittyä pelkästään siihen ja sitten pois. Kyllä.
Mutta me lähdetään salia kohti tästä ja jatketaan käsireinillä. Kiitos Jyrkalle. Haastattelusta oli mielenkiintoista. Ja se on moi. Moro.